Seuraavaksi päästään kuulemaan Oulun kaupunginvaltuuston puheenjohtajan Juha Hännisen uuden vuoden tervehdys. Arvokkaat oululaiset, hyvät ystävät, lähestymme jälleen vuoden jännittävää taitekohtaa, uutta vuotta. Tuleva vuosi on mahdollisuuksien vuosi, kun vain itse uskomme näin. Se voi olla meille oululaisille asteen verran parempi. Yhteinen vuotemme päättyi hyvin, sillä Nokia teki tämän vuoden lopussa päätöksen sijoittua Ouluun. Nokian päätös on suuri ja tärkeä sekä Oululle, Suomelle että koko Euroopalle. Hyvät kaupunkilaiset, Suomi ja Oulu elävät edelleen kiistatta yrittäjistä ja yrittäjyydestä. Yrittäjät varmistavat kaupungimme palvelut ja hyvinvoinnin. On huomattava, että digitalisaatioyritykset ovat menestyneet Oulussa hyvin. Myös Junnikkalan sahan tuleminen Ouluun oli loppuvuodessa positiivinen uutinen. Matkailunkin osalta tarvitsemme onnistumisia. Siksi oli tärkeää, että Oulu valittiin Euroopan kulttuuripääkaupungiksi vuodelle 2026. Oululaisesta kulttuuriosaamisesta saimme näyttöjä keväällä, kun Blind Channel saavutti Euroviisuissa 6. sijaan. Se on Suomen kaikkien aikojen toiseksi paras sijoitus. Nämä kaikki saavutukset viestivät sitä, että pöytä on kulttuuripääkaupungille katettu. Olemme valmiita vastaanottamaan vaativan asemamme Euroopan kulttuurikartalla. Brändilupauksen toteuttamiseen me voimme jokainen vaikuttaa ihan itse. Puhutaan Oulusta asteen verran enemmän hyvää. Pienistä hyvistä puheista lähtee liikkeelle suurten hyvien tekojen virta. Hyvät oululaiset, kiitän teitä aivan kaikkia hyvin sujuneesta vuodesta ja kärsivällisyydestänne vaativina aikoina. Hyvin moni ammattikunta on joutunut venymään ja löytämään uudet ratkaisut tämän vaikean pandemian aikana. Kiitos. Lainaan Winston Churchillia, kun hän kiitti hävittäjälentäjiään toisessa maailmansodassa sanoilla: harvoin niin monet ovat niin suuressa kiitollisuuden velassa niin harvoille. Näillä sanoilla haluan erityisesti kiittää terveydenhuoltoalan ammattilaisia siitä tärkeästä, arvokkaasta ja merkittävästä työstä, mitä olette tehneet Oulun ja oululaisten hyväksi. Sitkeästä kamppailusta koronavirusta vastaan ja ihmishenkien puolesta. Toivotan Oulun kaupungin puolesta kaikille teille parhainta tulevaa vuotta 2022. Tuokoon se toivoa, onnea, valoa vuoden jokaiseen päiväänne. Tänä päivänä lähimmäisen rakkaus saa aivan erityisesti näkyä ja toivotan teille henkilökohtaisesti terveyttä, rauhaa, rakkautta ja siunattua uutta vuotta. Kiitos.